about Watashi? You chase my bitch! Like I'm empty and there's nothing really real. I'm looking for a way out. Hello. Let me tell you what it's like to be a Ehkä se on hyväksyttävä. En tule ikinä saamaan talliini Toyota Apex Tureno A86, joka toiselta nimeltään tunnetaan Hatsirokuun. Mikäs tämäkin nyt on taas perikki? Hyvä Teronaattori, haluamme kiittää uskollisuudestanne Toyota Finland fanklubissa. Ja osoittaaksemme kiitoksemme, haluamme lahjoittaa sinulle Toyota.